muuttuu epäsosiaaliseksi. Maansa myyneestä masentuneesta heti keväällä kovin maaniseksi. Vaikka loskamaassa lunta sattaa, ei luista sukset. Puhelin huutaa herra, mutta poistan tärkeät muistutukset. Kaleva lukiessa revin poissa kuolin ilmoitukset. On turha usees hauta kives tutut raaputukset. Mut paikalle ja kituen, elämä jo ikuinen. Kaikki loma satuu, kuka määrää se pituuden. Ei jaksa herätä talviunilta, painun koisin takas kollo. Silloin kun mä kamaton, no en voi poistaa pahaa oloa. Moni jo kaatunut jo paljon ennen aikoja. Vittu palaa vokot jumala. Meikäläinen ainoasta päin alako kumartaa. Kävelen polvet myöten paskaa, muija lattomuudassa. Sitten kun kaikki loppuu, niin ei oo enää mitään sanottavaa, niin kuin sanat ois hukassa. Saamaton paska, turha mitä luvata. Mun mökki sortuu saman tien, kun siihen vähän puhaltaa. Näin, mä poistan paskan olo. Take a trip, just sit back and light a spliff with this and don't slip on a funky dope track. Jump back, strapped with a fat Buddha sack and a 7-8 black, don't clean. Gangsta lean, I got green, but I serve dubs like it ain't no thing. It's so sweet when you got money to spend. I got a proper big fist and a fly big bench. I make ends, spend my dough on no foe. That's how it is and that's how it goes. Act like you know when I creep real slow, giving love.